Anni. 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 Mä taisin sitä mustika. Mä otin tekalaide. Mä otin mustika. Syökö ne jotain hyvää eikä sulle anneta? Voi voi voi. Pura ainakin. Eikö sulle anneta? Niin. Anna se mennä. Mitä tää on taluu? Missä Anni kukkuu? Äiti, onko tää taluu? Vaikka pelletin. Missä Anni kukkuu? Liukuuko lattia? Oi Anni pieni. Häntä. Sieltä tuli oma häntä. Äiti. No. Mato. Mato matala. Mato matala. Ja. Oi. Anni, rupeeko se lelu sinne? Eikö? Johonkin ruokaa. Hyvä. Annekin ajatteli, että ei mullekin. Nyt on kuulemma Anni ruoka. Ei ollut syönyt päivällä hyvin. Niin, Mio meni syömään. Anni, menisikö säkin syömään? Niin, Anni ei nyt pääse sinne, ei. Siinä on este. Ei, Tania ei tiedä, onko se hyvä, että sä katot peilistä kaveria. Niin, ei nyt pääse. Ei. Anni, mene Peti nukkumaan. Me Peti nukkumaan. Voinko mä nostaa sitä? Mä en ihan kauheasti jaksa. Se muuta ihan koko päivän ilman syytä. Ilman syytä. Se on just lähtenyt emon luota. Anni, pissälle. Älä syö sieltä mitään. Ei syödä. Kun nyt mennään Anni pissälle. Anni, pissälle. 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 Pis, pis. Pissälle. Onkohan se panta? Pissälle. Pis pis. Pissälle. Panta on ihan uusi juttu. Pissälle. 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 Ei se kytys. Oi. Niin, tehdään pissa. Tehdään pissa. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Pissälle. Oho. Vie Anni enemmän alle se vie. Enemmän leikittää sua. Ja mä oon Tania, moi. Ja tää, enemmän leikittää sua. Anni. Älä kovasti. Sitten anna se, ottaa se vähän sakka itse.
Onko se hyvä lelu? Oi, se toi elämälle. Hyvä. Niin. Aha. Ups. Ja nyt vaihtui lelu. Oho. Vaihtuiko lelu? Ei saa purra. Juoks tänne? Pusuja, pusuja. Anni. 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 Anni.